puheenjohtaja, edustaja Viitala. Niin, arvoisa puhemies, ehkä vielä haluan omalta osaltani korostaa sitä, että kun nämä ajat ovat olleet varsin poikkeukselliset ja kyllä kansalainen aika koville on joutunut näissä rajuissa hinnan nousuissa, mitkä kohdistuvat niin elämiseen yleensä kuin sitten tähän sähköönkin, ja paljon on tukitoimia tehty, todella monta. Tänään käsittelimme viimeksi tätä sähköhyvitystä, sitä ennenkin oli jo arvonlisäveron alentamista, sähkövähennystä, sähkötukea. Nämä ovat olleet tarpeellisia, erittäin tarpeellisia kansalaisten auttamiseksi. Niin sitten mielestäni on hyvä ja aivan oikein ja reilua ja järkevää, että myös sitten yritämme saada tuottoja, verotuottoja, jotta voimme nämä kansalaisten avuksi tulevat tuet maksaa. Ja siksi tietenkin tämä windfall-vero on mielestäni niin kuin logiikaltaan toimiva, hyvä ja oikeudenmukainen. Ja on totta, että tässä, niin kuin tässä mietinnössä korostamme, että nyt se on kertaluonteinen, mutta jos käy niin, että jossain vaiheessa sitten taas vastaava kriisi on yllä, niin ainakin henkilökohtaisesti itse näen, että tämän kaltaiset keinot ovat varmasti tarpeen jatkossakin, koska me nyt puhumme hyvin paljon siitä tänäänkin eduskunnassa ja yleisesti yhteiskunnassa, että meillä on todellakin talous tiukoilla ja tarvitsemme tietynlaista säästäväistä tyyliä ja tarvitsemme niin kuin yhtälön, jolla pystymme reilusti sitten tätä taloutta sopeuttamaan. Tarkoitan reilulla oikeudenmukaista sopeutusta, niin silloin kyllä mielestäni nimenomaan tämänkaltaiset verot, joilla sitten niin kuin otetaan ikään kuin lisää soutajia tähän yhteiseen veneen, niin on aivan oikein ja totean, että pidän tätä oikein hyvänä esityksenä. Näin, ja vielä edustaja Niemi. Kiitos, arvoisa